Moi ja tervetuloa uuteen vuoteen. Minulta on kysytty nyt useamman kerran, että kuinka rauhoittaa keho ennen kuin pystyy aloittamaan sitten meditaatiota tai sitten niitä rentoutusharjoituksia. No asiahan on niin, että mielihän ei voi rauhoittua ennen kuin keho on rauhoittunut. Miten mä sen teen? Niin tässä on esimerkki. Mulla on 3 piikkimattoa ja minä joka ilta makaan niiden päällä. Tää punainen on kaikista terävin. Sitten tää on pehmein, mikä on tässä mun alla. Ja mä monesti nukun koko yön tämän päällä. Ja sitten on myös tää, mihin tulee mun jalat. Mä oon siinä noin puolisen tuntia, koska nuo terävämmät piikkimatot on sen verran teräviä, että en pysty pidempään siinä olemaan. Mutta se rauhoittaa mun kehon. Siinä samalla mä kuuntelen meditaatioharjoituksia ja sen jälkeen mä nukun kuin tukki. Jokaisella on varmasti oma tapansa rauhoittua, mutta tässä on yksi esimerkki, kuinka sen pystyy tekemään.